Todella helppo ja ihania kaakaopalleroita saa tekemällä itse. Oikein kunnon retroherkkua. Eli mulla oli tommosia myslipussien loppuja, niin niitä nyt mittaan tuohon blenderiin sitten. Ja 3 desiä laitetaan mysliä ja sitten lisätään sokeria. Tän voi jättää myös pois, mutta minä nyt laitoin sokeria ja sitten vaniljasokeria. Terveellisempää tietenkin saa, jos jättää ton sokerin pois. Ne on ihan hyviä ilman sokeriakin. Sitten lisätään tummaa kaakaojauhetta. Ei siis mitään maitokaakaojauhetta, semmoista valmista, vaan ihan leivontaan tarkoitettua kaakaojauhetta. Niin 3 ruokalusikallista kaakaojauhetta. Sitten blendataan. Ja nämä ainekset muuten löytyvät myös tämän videon kuvausosiosta. Eli kun videon otsikkoa painaa, niin siihen aukenee alas sitten aina vähän tekstiä, mitä olen kirjoittanut, ja sitten näitä aineksia. Olen pyrkinyt laittamaan kaikkiin mun videoihin reseptin myös, mutta videostahan näkee sitten valmistuksen. Näin, nyt on mysli ja kaakao blendattu, tuli tämmöistä hienoa seosta. Ja kaikki sitten kulhoon laitetaan, sekoitetaan. Ja nyt tänne lisätään sitten, nyt kun on joulun makuja, niin laitetaan vähän piparkakkumaustetta, mutta sinne voi laittaa myös vaikka vähän kaarnemummaa. Ja niin edelleen, omia mieleisiä mausteita. Sitten laitetaan vahvaa kahvia, 2 ruokalusikallista. Ja siinä on 100 grammaa voita, pehmensin mikrossa. Se ei haittaa, vaikka se meni ihan tommoseksi melkein sulaksi. Mutta se ei haittaa. Jos se on vaikea sitten pyöritellä palloksi, niin senhän voi vähän aikaa antaa kohmettua sitten jääkaapissa on massa, että siitä saa tehtyä sitten niitä palleroita. Sitten lisätään ihan normaaleja kaurahiutaleita. 1 desi. Täyteen. Noin 1 desi kaurahiutaleita. Ja nythän se mukavasti imee sitten voitakin noi kaurahiutaleita. Ai että nämä on hyviä. Kyllä tulee niin lapsuus mieleen. Mun sisko aina teki meille näitä kaakaopalleroita. Nam. Ja nyt on hyvä. Nam. Sitten on hyvä laittaa vaikka jotkut kumihanskat käteen. Kertakäyttöhanskat, niin näillä on helppo pyöritellä sitten pieniä tai isoja palleroita pellille. Näitähän ei siis tietenkään millään lailla paisteta, vaan nämä sitten annetaan niinku kohmettua. Mä vien parvekkeelle nämä kohmettumaan. Eli pyöritellään palloja leimipaperin päälle. Näin. Tuosta määrästä tuleekin monta palleroa. Ja nyt sitten minä vein nämä parvekkeelle. Sitten vähäksi aikaa parvekkeelle vein, mutta voi laittaa myös jääkaappiinkin niin kohmettumaan. Sittenhän nämä tosiaan
pallerot voi vielä päällystää erilaisilla mieleisillä aineksilla. Eli mä nyt valitsin tähän sitten tätä maitokaakaojauhetta ja tummaa kaakaota ja sitten pölysokeria tai tomusokeria. Mutta kookoshiutaleetkin olisi hyviä, niitähän lapsuudessa käytettiin. No niin, nyt on ollut nämä kaakaopallot niin tunnin tuossa jääkaapissa, tai itse asiassa nämä oli mulla parvekkeella. Niin ja tässä on tätä tämmöistä vaaleampaa kaakaota ja tässä on ihan tätä tummaa kaakaota ja sitten tomusokeria, niin pyöräytellään tässä näin. Voi esimerkiksi käyttää myös kookoshiutaleita tai nompparelleissa. Näistä tulee ihan hyviä näin. Tuo tumma kaakao on semmoinen, että siitä tulee oikein vahvan makusta. Että esimerkiksi lapset ei välttämättä tykkää, mutta tehdään muutama sellainenkin. Nämä oli helppo tehdä ja tosiaan niin kun minä blenderillä vetäisin nuo granoolat, niin siitä tulee semmoista hienojakosta, mutta voi aivan hyvin jättää sen niin kuin blendaamatta, jolloin tulee semmoista rustiikkista ja oikein rouskuvaa. Mutta mä oon tehnyt näin ja tää on ollut hyvin. Yksi vielä tommonen. Ja tämänhän voi ihan hyvin kaataa sitten takaisin noihin rasioihin, mistä otettiin. Otetaanpa sitten. Nyt otetaan puhtaat. Nyt on puhtaat lusikat, niin pyöräytellään vähän tomusokerissa. Otetaan tommosen vielä yhden siivilän tähän. No niin. Onpas tämmösen. Lähtee enimmät pois. Ja nämä on tosiaan, kun nämä on tunnin ollut, niin nämä on ihan kovia. Tai ei ihan kovia, että kyllä näihin hammas pystyy, mutta rakenteeltaan aivan ihania. Ihana lahja. Idea esimerkiksi. Tosi nopea tehdä. Aivan älyttömän nopea tehdä. Ja kahvipöydässäkin ihan mukava naposteltava. Ja sitten jätetään osa laittamatta mitään päälle. Nyt siivotaan vielä paikat ja laitetaan tarjolle. Näistä tuli tosi hyviä.
Näiden päällystämisessähän on vain mielikuvitus rajana. Nompparellit käy, suklaalla päällystää ja niin edelleen. Tässä nyt on vaihtoehtona, että on juhliin laitettu tämmöistä leivonta tarvikeosastolta tämmöistä dekomeltsiä. Niin ja niitä voi tilata myös verkkokaupasta. Niin sille päällysteet, siinä on semmoisia lastuja, niitä voi sulattaa tai laittaa ihan semmoisena lastuina koristella leivonnaisia. Hyvä vinkki. Näistä tuli oikein ihania. Hei, kiitos kun katsoit. Toivottavasti tykkäsit videosta. Peukuta jos tykkäsit. Kommentoi, oletko tehnyt ja minkälaisia olet tehnyt. Ja jos et ole tilannut vielä kanavaa, niin tilathan kanavani. Tällä kanavalla vinkkejä leivontaan ja ruoan laittoon. Moikka!